Se, mikä on korviin pistävää kaikissa muumeista tehdyissä elokuvissa tai TV-sarjoissa, on tietysti musiikki. Musiikki on sekä ajatonta ja samalla monesti edustaa juuri oman aikansa virtauksia ja paremman sanan puutteessa trendejä. Siksi on myös hienoa, että Muumilaakson ääniraita kehittyy, kasvaa, muuttuu ja laajenee. Musiikki antaa avaimia ymmärtää ja tuntea, mitä näemme. The Sound of Moomins onkin seuraavan keskustelun teema, ja sitä tulee vetämään Nanette Forsström, joka ennen siirtymistään tuottajaksi Moomin Charactersille tuotti podcast-sarjaa Pensseln pennan och hjärtat Tove Janssonista Kiira Schröderin kanssa. Ja hänen kanssaan keskustelee säveltäjä Lauri Porra, jonka Moomin-maailmaa varten sävellettyä musiikkia vielä kuullaan tänään. Tämä on maailman ensi-ilta, voisi sanoa. Sekä säveltäjä Samuli Kosminen, joka on tehnyt ja säveltänyt musiikkia Muumilaakso TV-sarjaan. Ja jo aikaisemmin tavattu laulaja ja näyttelijä Emma Klingenberg. Tervetuloa, varsågoda. Oikein paljon tervetuloa myös mun puolesta, Lauri, Emma ja Samuli. Mä oon niin iloinen, että tämä hetki on vihdoin koittanut ja saamme puhua työelämäni sekä vapaa-ajan kahdesta intohimoni aiheesta, eli Tove Jansson ja musiikki. Ja mä haluaisin ensin kysyä teiltä, että miltä Muumilaakso kuulostaa teidän korvissa? Saatte vapaasti valita, että kuka ensin vastaa. Musta tuntuu, että mä oon vähän jäävi sanomaan tällä hetkellä. Mä oon vähän yli 3 vuotta tehnyt Moominvalley-sarjaa, niin mä en enää kuule sitä muulla tavalla kuin miten se siinä tulee esiin. Mutta se vastaa mulle aika tarkkaan sitä, se mitä me ollaan tehty yhdessä Jarmosaaren ja Kuusiston Pekan kanssa näillä 3 kauden aikana, niin ollaan päästy siinä toteuttamaan sitä visioa. Musiikillisessa mielessä tietysti nyt. Jos mä mietin, mä en oikein niin kuin muista, että kuuliks mä sen jollain toisella tavalla joskus lapsena tai aikaisemmin. Koska nyt kun tuohon säveltämiseen käytiin, niin se oli jotenkin tosi luontevaa ja me toteutettiin sitä just niin kuin miten se lähti intuitiolla. Et voi olla, että siinä niin kuin sit heijastui kaikki se, mitä oli aikaisemmin ja ehkä lapsenakin ajatellut. Niin joskus ehkä maamama paapa oli se, mitä kuuli korvissa. Mä olin tarpeeksi vanha. Mulla on just nimenomaan se. Joo, siitä mekin ollaan kuultu jonkin verran, mutta niin kuin, että onko se samanlaista. Mutta mä oon ehkä ollut just sen ikäinen, että se ei enää se ei syöpynyt mun mieleen silleen, että se olisi ollut sellainen taakka tai jotenkin, että se olisi liikaa dominoinut sitä niin kuin muumi-soundtrackia mulle. Et sitä katsoi silleen itse silleen nuorena aikuisena joidenkin pikkulasten kanssa, ja sitten se meni semmoisen niin kuin lasten musiikkina ehkä vähän. Mm. Emma, sä nyökkäsit ainakin, kun niin sä kuulit tämän maailman. Jos sä olisit kysynyt tämän niin 3 tai 4 vuotta sitten, mä ehkä olisin vastannut just noin 90-luvun TV-sarja. Mutta kyllä nyt ajan myötä on, siis mä ymmärrän, että Tove Janssonin universumi on jotenkin niin iso ja ihana, ja siihen mahtuu kaiken tyylisiä niin kuin musiikkia ja näin, että hyvin värikäs maailma ja paljon nyansseja. Mä näin. Entäs Lauri? Niin toi on mun mielestä tosi mielenkiintoinen kysymys, miltä se muumimaailma kuulostaa. Tove Jansson oli taiteilija, joka loi maailman kaikkeuden. Ja sitten tässä on esimerkiksi 3 musiikin tekijää, jotka on niin kuin yrittänyt tulkita sieltä tavallaan oman niin kuin kokemuksensa läpi, että omalla matkallani mä oon suhtautunut siihen vähän niin kuin, se on vähän sellaista salapoliisin työtä tavallaan, että yrittää, kun se musiikin funktiohan on niin kuin mahdollisimman hyvin tukea sitä Toven luomaa maailmaa. Ja sitten tavallaan meillä on valtavasti informaatiota, kuvia, tekstiä, ajatuksia, ja sitten sieltä yritetään niin kuin ikään kuin löytää sellaista, mikä tekisi, tekisi kunniaa ja sopisi siihen. Et se on
se on mielestäni tärkeää, että keskittyä nimenomaan siihen Tove Janssonin visioon ja yrittää tehdä sellaista musiikkia, mikä ikään kuin istuisi siihen häiritsemättä sitä niin kuin tavallaan kirkkainta ydintä, mikä on siinä tekstissä ja kuvissa. Ja me saadaan itse asiassa, kuten Christopher mainitsikin, kuulla, miten sä oot tulkinnut tämän maailman tämän keskustelun jälkeen. Jos me sitten hypättäisiin siihen aiheeseen, että saisitte niin kuin kertoa vähän tarkemmin teidän projektista, niin Emma, me kuultiin sun laulua, ihanaa laulua aiemmin tänään. Voisitko kertoa vähän siitä, että millä tavalla olet tutkinut Tove Janssonin musiikillista työtä? Niin joo, tämä mun tarina Tove Janssonin laulutekstien parissa alkoi noin 3 vuotta sitten, kun mä sain kysymyksen, jos mä halusin tehdä konsertti, joka perustuu tähän aiheeseen, eli Toveen ja hänen lauluteksteihin. Ja mä innostuin heti, mä sanoin jes, mä haluun, ja sitten mä rupesin heti miettimään, että mitä kaikkia mä voisin laulaa siinä konsertissa. Ja mulla oli silloin se käsitys, että olisi olemassa jonkinlainen rekisteri, mistä voisin napata kaikki näitä niin tiedon näistä lauluista näin, mutta tätä tietoja ei oltu niin koottu yhteen, vaan se oli hyvin jotenkin levinnyt ja jotenkin hajalla. Sitten mä kävin siellä Moomin Charactersin toimistolle ja siellä sain tutustua yhteen Tove Janssonin muistikirjaansa. Ja mä selasin niitä sivuja ja mä sain niinku shokin, niin että kun siellä oli niin valtava määrä, siis mulle silloin ainakin uutta materiaalia ja julkaisemattomia tekstejä ja näin. Ja siinähän se mun projektin jotenkin käännökohta oli, että mä tajusin, että mun täytyy vähän niinku siivota, vähän järjestää ja tehdä niinku tutkimustyötä. Ja sitten kävin arkistoissa Lilla Teatterin ja Viveka Bandlerin ja Erna Tauron arkistossa ja sitten lopun lopuksi vielä siihen Toven ateljeehen. Ja 1,5 vuotta sitten mulla oli enskari, mulla on tää Tove Jansson Visdiktarenin esitys, konserttiesitys. Ja siitä se sitten lähti ja se on edelleenkin voimassa tai niinku niin valalla se edelleenkin. Voitko viedä meidät mukaan sinne ateljeehen, kun sä olit siellä 1,5 vuotta ja sait penkoa Toven niin kuin tekstejä, laatikoita, niin kuin kaikkea. Voitko sä kuvailla? Kyllä se on ihan mahtava paikka, hyvin tunnelmallinen ja siinä on niin kuin, siis se on hyvä, koska Tove on järjestänyt aika paljon jo jotenkin valmiiksi. Siinä on niin kuin mappia täynnä infoja eri tuotannoista, mutta mä kävin kuitenkin kaiken läpi, että mä voisin olla ihan 100-prosenttisen varma, että mä jotenkin olen löytänyt kaiken ja näin. Ja sitten se, mikä oli superhyvä, oli se, että hän on niinku liittänyt niinku kaikkeen, siis hänen vastauksen niinku, näihin niinku useimpiin niinku kirjeisiin, että sitten mä tiesin, että mitä mieltä siis hän oli, jos tuli joku tarjous tai jotain tuommoista, niin sitten mä tiesin, että oliko hyvä vai ei. Mutta siellähän ateljassa oli niin kuin, siis paljon tietysti musiikkia, niin kuin nuotteja ja no, jonkun verran partituuria ja laulutekstiä paljon ja näin. Aivan mahtavaa olla. Ja mulla oli silloin niin kuin jotenkin rakenne valmis, että mulla oli paljon kysymyksiä ja mä tiesin, että mä haluaisin vaan löytää ne vastaukset sieltä, että hyvin, ei mitään, niin kuin pysty niin hengailemaan niin paljon, että tein joo, aivan mahtava paikka. Tuo on mun mielestä ihana toi, ensinnäkin tuo maailman kiinnostavin ja inspiroivin tarina, ja toivottavasti kirjoitat siitä kirjan, tai pidät ensi kerralla jonkun pidemmän. No niin, luonnon, mutta ehkä toi, just viitaten siihen etsivätyöhön, että sitä on tavallaan kuvitelma. Totta kai se menee sen oman filterin läpi, mutta sitä etsii ikään kuin
säveltäjänä yrittää tuoda esille olemassa olevaa musiikkia, jos ymmärrät, joo, mitä tarkoitan. Mikä on ikään kuin dekoodattu sinne Tove Janssonin niin kuin perintöön. Näinhän se oli, ja se on kuitenkin aika siis pieni osa hänen niin kuin, jotenkin luomistyötään, niin sillä tavalla, joo, kuitenkin, että täytyy siis joudun niin kuin etsimään ja kaivamaan, joo, ja näin. Ja kuulostaa ihan mielettömältä. Tulee ensimmäisen mieleen, että olisi varmaan alkanut huimaamaan. Kun joo, näin se oli kyllä. Tai että rima ainakin nousisi, niin kuin, jos niin kuin vertaan omaan työhön, jossa me tehdään jo silleen, niin kuin adaptaatiota, mutta sä oot niin kuin suoraan, että sulla on se teksti ja nyt sä olet sitä. Miltä se tuntui? Oliko se susta niin kuin heti vaan inspiroiva ja ihana vai tuliko se? Oli kyllä inspiroiva ja super jotenkin. No se tuntui siltä, että elämä on jotenkin antanut mulle lahjan, niin kuin silleen. Ja tietysti sitten, että kyllä mä silloin vähän mietin, että kyllä Bo Elvis-Tiin on varmaan löytänyt tämän jo, että hän on varmaan kirjoittanut tästä ja näin, että voiko olla mahdollista, ettei niin kuin joku on ehtinyt tehdä ja tätä. Niin kuin. Mutta sitten mä huomasin, että näin se on, ja sitten lähti tekemään. Ja sähän oot myös säveltänyt musiikin joihinkin näihin sanotuksiin, ettei ole pelkästään ollut sellaisia, johon on löytynyt jo musiikki. Ei, siis jos ajatan vähän niin kuin sitä, siis että just hänen laulu Aarre, että siinä on niin kuin jotenkin siis neljä kategoriaa, että siinä on ne tietysti muumilaulut, että melkein jokaisella hahmolla, muumihahmolla on oman laulunsa ja sitten sen lisäksi on siis yksityistä runoutta, kuten Visor till min dam kokoelma. Hän rakkauslauluja. Hän on kirjoittanut suurin osa niistä Viivika Bandlerille, mutta sieltä löytyy myös Aatos Virtaselle jonkun laulun ja näin. Että joo, ja sitten vielä ystävilleni lauluja ja esityksiä varten kirjoitettuja lauluja aika paljon. Että kyllä joo, ja sitten nimenomaan nämä rakkauslaulut ovat mä oon säveltynyt jotkut noista. Joo. Ja mihin tämä kuuluisa Mymmelviisan, jota mä toivon, että Lauri ja Samuli myös saa kuulla. Mä joskus kutsuin sitä täällä svenskanilla fitsongeniksi, sattuneista syistä, koska siinä yksi sana toistuu aika monta kertaa, mutta se on siis Mymmelviisan. Mihin se kuului? Siis miten se meni, kun mä siis, niin. Joo, no mä olin siellä ateljeessa ja siinä oli iso laatikko täynnä lehtileikkeitä ja mä kaavasin niitä läpi ja yhtäkkiä siinä oli muovitasku, missä luki, että glatt och oanständigt. Säädytöntä. Säädytöntä, niin joo, aivan. Ja mä olin niin, okay, että mitä tämä nyt sitten voi olla. Ja sitten Stora Mymmelviisan till alla små spöken musik Povel Rammel. Mä olin ihan niin kuin, yes! Tämä on maailman paras löytö. Mä olin niin iloinen. Ja sitten mä muistan, kun mä okay, täytyy kysyä Sofialta, että saako laulaa, tai koska mä haluaisin, että mä haluan jonsa, että ja sitten mä muistan, kun mä kysyin sulta, että saaks mä laulaa, mä oon löytänyt tällaisen, ja sä luit sen, ja sä, että joo, nu kan du läsa, du kan du sjunga den, du kan du. Yes! Joo, mutta sehän on aivan mahtavaa laulaa. Siis tuntuu siltä, että Tove on mukana laulaessani sen, että hän jotenkin riemuu ja riehuu siinä niin kuin jotenkin vieressäni. Niin, ja sä veit meidät tosiaan niin kuin Toven juhliin, kun sä esiinnyit. Niin joo, oli tosi hienoa. Se on aivan mahtavaa. Joo. Ja mulla ainakin nousee karvat pystyyn, kun mä mietin sitä, että kun hän kirjoitti tämän laulun, niin homoseksuaalisuus oli paitsi laitonta, että myös luokiteltu sairaudeksi. Ja sit nyt 50 vuotta myöhemmin, joo, enemmänkin, niin seisot lavalla, joo, ja esität sitä biisiä, joo, niin
Miltä se tuntui? No se tuntui aivan mahtavalta. Ja kyllähän se on super tärkeäkin, että tämä puoli jotenkin hänestä tulee esille, myös hänen persoonasta. Että just tämä huumori ja näin, että onhan se aivan äärimmäisen tärkeä mun mielestä, että se saa olla mukana kanssa. Joo. Ja sitten oli ensi esitys myös kävelylaulusta Vongviissa. Joo. Voitko kertoa siitä jotain? Se on Sirkka Happosen kääntämä. mun sävellys ja se on just yksi näistä rakkauslauluista. En voi sanoa mitään muuta kuin se, että se on sieltä peräisin. Joo. Ja toivon mukaan saadaan kuulla lisää näitä käännettyjä. Joo. Suomeksi käännettyjä. Tulee kyllä. Aikomus on, että tulevaisuudessa meillä on niinku myös suomen kielellä nämä kaikki laulut. Joo. Aika suuri työ kuitenkin. Kestää ehkä vähän, mutta joo, tulossa on. Palataan vielä Toven suhteeseen musiikkiin, mutta kysytään herroiltakin tässä välissä, että jos te voisitte kertoa vähän teidän, millä tavalla nyt te olette perehtynyt tähän muumimusiikkiin, koska teillä on molemmilla sitten niin kuin muuminäkökulma tähän. Ja jos vaikka Lauri aloitellaan susta. Joo. Just lukemalla ja tutustumalla niihin tarinoihin, mutta myös tutustumalla esimerkiksi tuohon symboliikkaan ja muuhun. Et muumithan sisältää tosi paljon symboliikkaa, esimerkiksi rakkaudesta. Ja tässä nyt kantaisitettävässä teoksessa, esimerkiksi tässä talvikirjassa, kun on tämä tuutikkihahmo, jossa voidaan nähdä olevan symboliikkaa rakkaudesta, niin ikään kuin yritin säveltää sinne sisään tällaisen syvemmän niin kuin rakkauden. Siinä on konsertissa on vähän kuvia taustalla, ehkä sen ikään kuin sen voi kuulla tai löytää siellä, että myös ei pelkästään ne tarinat eikä ne kuvat, mutta myös ikään kuin se intentio sillä ihmisellä, mikä on ollut asettaa sinne niitä. Et siinä mielessä, että vaikka ollaan niin kuin muumihahmojen maailmassa, niin ainakin mua kiinnostaa tosi paljon sellaiset niin kuin syvemmät merkitykset, mitä niillä on, et mikä on se sielunmaisema, mistä joku hahmo on syntynyt, tai koska se on. Se ydin on aina syvemmällä kuin siinä niin kuin face value niin kuin päällä olevassa tekstissä. Että sillä tavalla mun mielestä se on totta kai, että jos tekee muumeille musiikkia, niin on tärkeää tutkia muumeja ja muuta. Mutta jos tahtoo päästä pintaa syvemmälle, niin täytyy mennä pintaa syvemmälle. Ja sun rooli on myös laajempi kuin tämä konsertti esitys, mitä sä tänään vielä esität. Sä luot Muumi-brändille audioidentiteetin. Miten, voitko kertoa tästä vähän? No tavallaan musta tuntuu, että jossain paperissa lukee, että mä oon ikään kuin Moomin Charactersin musical supervisor, mikä tarkoittaa, että aika hyvä. Mitä se tarkoittaa? mun mielestä se tarkoittaa sitä, että ensinnäkin mä tutustun siihen aiheeseen edellä kuvaamalla tavalla, että mulla on käsitys niin kuin siitä, mitä se mun mielestä on. Ja tietenkin sit mä niin kuin puhun sinun kanssa ja niin kuin olen yhteydessä kaikkiin ihmisiin. Mä näen, että mun funktio on yrittää auttaa teitä kristallisoimaan sitä äänimaisemaa. Ja sitä kautta, että kun muumeihin liittyy, että on Samulia ja useita muita säveltäjiä, jotka tekee, on erilaisia elokuvia ja voi olla puistoja ja mitä tahansa, niin sitten me voidaan yhdessä katsoa vähän niin kuin sitä koko maailmaa. Että se on yhtenäistä. Niin. Et toki se on varmaan, että tarkoitukseni on luoda
sitä maailmaa ja olla työkaluna teille. Erittäin niin, tervetullut. Niin, mutta se on tavallaan se työ. Ja se syy, miksi tänään on tämä konsertti, on se, että me oltiin sovittu tästä yhteistyöstä ja alettu. Ja se on vaikea lähteä, että no mistä me lähdetään, kun tämä koko tavallaan Moomin-brändin maailma on niin massiivinen. Ja sitten Carlos da Cruz oli tehnyt muutamia tällaisia animaatioita, muutaman kirjan kuvista, niin kuin, ei uusia animaatioita, vaan ihan liikuttamalla pieniä elementtejä näistä alkuperäisistä kuvista. Ja se oli mielenkiintoista mun mielestä, niin sitten mä lähestyin sinua ja Johannaa ja kysyin, että mitä jos, että kun teillä on toi Tove-festivaali, että mitä jos sinne otettaisiin, tilattaisiin Karlosilta vähän lisää niitä ja tehtäisiin tällainen ikään kuin tutkielma. Eli mun tapauksessa tänään kuultava konsertti on minun osaltani tutkielma ja tällainen ikään kuin, nimenomaan tutkielma ja siitä syntynyt esitys tätä tilaisuutta ja tätä konserttia varten, josta sitten ikään kuin tutkitaan sen jälkeen yhdessä tuloksia ja sitten siitä se on niin kuin askel matkalla siihen, että minä voin palvella teitä ja teitä mahdollisimman hyvin luomalla tätä niin kuin musiikkia. Ja sitten muutenhan siihen liittyy myös se, että jos on joku kolmas osapuoli, joka on tekemässä uudenlaista musiikkia, niin sitten mä voin toimia ikään kuin Moomin Charactersia heidän välissä tällaisena ikään kuin konsulttina. Ja monethan tuntee sut Stratovariuksen basistina, niin on pakko kysyä, että tuleeko nyt sitten jotain muumiheviä vai? Vai voisiko tulla? Mun mielestä muumista on kaikkea. Mä uskoisin, että jos muumien oikeudet omistajat niin päättävät ja haluavat, että syntyy muumiheviä, niin mä voin suositella muutamia säveltäjiä. Mä katson tässä Sofiaa. Mä voin sanoa suoraan, että itse en tarttuisi tähän toimeen, mutta jos näin tahdottaisi tehtävän, että Suomessahan tämä hevisaurus, yep. Mikä on, että jos tämä olisi keskustelu, mitä käydään, mä sanoisin, no niin, että tällaista lastenheviä on olemassa. Ja se on hyvin suosittu. Ja se on hyvin suosittu ja se on kansainvälisestikin menestynyt, että kuunnellaan sitä ja katsotaan sitä ja sitten katsotaan näitä muumeja. Ja sitten sen jälkeen minä kysyisin, että mitä te haluatte? Kuinka voin auttaa teitä? Eikä me laitetaan piste tuohon. Mä en tiedä, mihin se voisi viedä. Joo. Mutta sanotaan, että mä en koe, että mulla olisi auktoriteettia tehdä näitä tällaisia päätöksiä. Ja voin sanoa, että omaehtoisesti sitä en tule tarjoamaan. Kiitos, se riittänee. Kyllä mä haluaisin nähdä semmoisen Moomins on Ice heavy metal show, mikä olisi niin kuin Laurin säveltämä ja johtama. Niin, the best of so many worlds. No tänään kuulette sen niin kuin, sanotaan, että it's a start. Tämä lisätään vähän, joo. Jospa sitten siirrytään Samuliin. Kuten jo ollaan pari kertaa puhuttu tässä, niin sä oot luonut musiikin niin sanotun Skoren Moominvalley eli Moomilaakso uudelle animaatiolle. Ja voisit sä, se on siis Areenassa katsotuin ohjelma ikinä. Voisit sä kertoa, millainen tämä prosessi on? Miten tämä säveltäminen käytännössä tapahtuu? Tämä on vaikea tiivistää, mutta yritetään. Siis ensinnäkin tarkennan, että ensimmäinen tuotantokausi on tehty siis Kuusiston Pekan kanssa yhdessä ja nyt toinen ja kolmas Jarmo Saaren kanssa, jotka on molemmat niin kuin hämmästyttävän lahjakkaita multitalentteja ja soittaa niin kuin järjetöntä määrää instrumentteja. Ja, heidän molempien niin kuin se sävelkieli on niin vahvasti kuultavissa tuossa, että haluan muistuttaa tästä, että olen tässä yksi kolmesta siis. Koitan edustaa Pekkaa ja Jarmoa nyt mahdollisimman hyvin. Eli siis
Tästä tuli monta ajatus näistä keskusteluista, ja niin kuin varsinkin silloin, kun me alettiin tekemään Pekan kanssa ensimmäiseen kauteen. Se alkoi siitä, että me tehtiin hirveä määrä demoja eri hahmoille. Ja just se, että me yritetään miettiä, että mikä meidän mielestä on se, ja ehkä välillä vähän liikaakin sitä, että mitä niin kuin me ajatellaan, että Tove olisi saattanut kuulla. Ja sitten mä esimerkiksi valmistauduin sille, että mä luin kirjoja ja katsoin niitä rakkaita niin kuin kuvituksia, mitkä mulla oli merkannut tosi paljon. Ja niissä on tosi paljon jopa semmoista, mitä, nämä on niin henkilökohtaisia, mutta itse tulkitsin jopa aika semmoiseksi synkäksi, melankooliseksi, vähän pelottavaksi ja oudoksi, ja niistä mä just tykkäsin ihan hirveästi. Ja lapsenakin muistan, että tässä on jotain outoa, mutta niin kuin ihanaa outoa. Ja sitä alkoi niin kuin siihen, alun perin syöttää siihen musaan alitajuisesti aika paljon. Ja meidän, niin kuin, me tehtiin valtava määrä demoja, oltiin ihan fiiliksissä. Nyt me ollaan, niin kuin, että nyt me tulkitaan nyt sitä just tosi hyvin. Ja sitten mä muistan ensimmäisissä palvereissa, kun sarja on puoliksi niin kuin brittituotantoa, niin varsinkin brittiohjaaja oli silleen, niin kuin, että mitä te teette? Että, me ollaan tekemässä primetime TV-ohjelmaa, että te teette jotain hautajaismusaa, niin kuin joka, että ei Moominpeikon teema voi olla tällainen. Tähän kuulostaa ihan niin kuin, mä ollaan, että sä et taju vaan tämmöistä pohjoismaalaista melankoliaa, että se niin kuin, kuuluu tähän. Niin, ja sitten meitä jouduttiin muistuttaa niin kuin, tavallaan, että hei, nyt jätkät sieltä. Vähän niin kuin, me lähdettiin varmaan nyt kun kuuntelee niitä, niin osa itse asiassa niistä vanhoista jutuista on sitten niin myöhemmin, kun se soundi oli kuitenkin siellä ja se maailma jo syntyi siellä, mutta ne vaan oli niin kuin, esimerkiksi liian melankoolisia tai liian synkkiä, ja me ajateltiin, että me tehdään tosi ilosta musaa. Mutta ne on päätynyt sitten myöhemmin jossain toisessa muodossa sovituksina semmoisiin kohtauksiin, missä se moodi on niin kuin toiminutkin sitten. Mutta ei välttämättä just semmoiseen, missä Moomin juoksee innoissaan, että se on löytänyt jotain uutta. Mutta siis siinä alussa oli hirveä määrä tämmöistä niinku kokeilua ja yritystä. Ja sitten siinä ainakin mulle kävi just niin, että mä niinku mainitsin tosta, että mä niinku yritin miettiä liikaa niitä fiiliksiä, mitä ne niinku alkuperäiset kirjat ja kuvitukset oli tarkoittanut. Ja sitten me ollaan tekemässä adaptaatioa, mikä näyttää erilaiselta kuin ne. Ja se tapahtuu myös tavallaan, että se mitä tapahtuu jossain kirjassa ikään kuin, niin se aikajana on siinä niin paljon pidempi. Me tehdään 22 minuutin jakso vaikka, ja sitten animaatiossa on niin kuin tosi paljon nopeampi rytmi. Ja jossain 5 sekunnissa pitää kertoa hirveä kaari tosi nopeasti silleen. Meistä ei ollut kukaan, niin kuin Pekka, minä ja Jarmo, tehnyt aikaisemmin ihan semmoista musaa, että kun on säveltänyt pitkiä biisejä, niin tavallaan se sama informaatio pitäisi typistää niin kuin hirveän lyhyen aikaa. Ja se on ollut isoin oppi tässä oikeastaan, että sen, ne lainalaisuudet, mitä toi formaatti on tuonut, ja sitten niin kun yrittää löytää semmoinen kultainen keskitie siitä, että me syötetään sitä Pohjoismaata sinne niin, kun niin paljon kuin mahdollista, ja pidetään se kuitenkin semmoisena, ettei niin kun ikäraja vaikka nouse, koska meillä on siitäkin niin kun muistuteltu, että hei, nyt jos tämä on näin rankkaa tämä kama, niin ei pysty näissä ikärajoissa toimimaan. Ja, mutta käytännössä joo, siis sitten kun tullaan ihan siihen sarjaan, niin me luettiin aluksi niitä käsikirjoituksia, hurmaannuttiin niistä. Ja mulle kävi silleen, että mä vasta niiden tämän uuden sarjan käsikirjoitusten myötä, jotka perustui niin kun, alkuperäisiin tarinoihin ja oli otettu sieltä selkeästi elementtejä, mutta sitten tehty jotain uutta. Mutta mulle niin kun, tavallaan valkeni jotkut asiat, mitä mä en ollut lapsena ehkä nähnyt. Esimerkiksi semmoiset tietyt monimuotoisuudet ja jonkun hahmon, joku paljon syvempi tausta, että sen on vaan niin kuin ajatellut, että se on toi tyyppi. Ja sit näissä käsikirjoituksissa oli jotain, mikä sit oli tosi inspiroivaa ja tuotu niin kuin tähän hetkeen. Ja tietysti tiedosti, että tämä ei ole nyt ihan samanlainen meikku kuin siinä alkuperäisessä, mutta kuitenkin siellä oli niin paljon sitä mun mielestä sitä Tovea, että siitä sai kiinni ja se oli tosi inspiroivaa löytää se siitä. Ja sitten kun mä kuuntelen teitä molempia tässä nyt, niin mulla on tullut sellainen ajatus, että voi olla, että teillä on niin kuin tavallaan se tilanne niin kuin taiteilijana tosi paljon haastavampi, kun te olette niin kuin jotenkin suoraan siihen ytimeen. Ja me tehdään vähän sitä niin kuin adaptaatioa, ja sitten meillä on siellä sellaisia portinvartioita kuin ohjaaja ja taiteellinen tuottaja, ja ne ohjeistaa meitä, ja niillä on niin kuin ne tietyt parametrit. Niin me ollaan semmoisen niin kuin alun ehkä turhankin neuroilun jälkeen, niin löydetty sitten se niinku oma kaista, millä me toimitaan, ja sitten kaikki neuroilu on jäänyt pois ja semmoinen tietty rimakauhu ehkä, mitä aluksi saattoi olla. Et
sitten kun se lonksahti käyntiin, ja sitten se eka kausi, joka tehtiin, niin se on toiminut semmoisena, niin kuin se settasi niin kuin tavallaan sen moodin ja soundin ja sen sävelkielen, siellä kuuluu niin kuin Pekan sävelkieli niin vahvasti, että se on niin mieletön juuri koko sille sarjalle, että sitten kun me Jarmon kanssa jatkettiin siitä, niin me ollaan uudelleen sovitettu sitä musaa ja pystytty niin kuin käyttämään uudelleen, niin me ollaan pystytty aika hyvin päästään irti niistä semmoisista vanhoista tavallaan niitä alkupään neuroiluista ja silleen laajentaa sitä musiikkia. Nyt varsinkin kolmannella kaudella, tokalla kaudella se lähti jo uusiin suuntiin ja kolmannella kaudella vielä enemmän kaiken semmoisen niin kuin uudenlaisen kokeilun kokeilemalla niin kuin uusia musiikillisia elementtejä tai soittimia ja myös sitä soundia. Tunnistatko, Lauri, tämän, että jotenkin onko siinä jonkinlainen paine tai niin kuin pelko siitä, että tavallaan erkaantuu liikaa siitä ytimestä? No, ensinnäkin tämä on mun mielestä tosi hauska, kun on kolme erilaista tarinaa. Että tästä saa ulospäin, musta tuntuu aika hyvän kuvan taiteilijana toimimisen realiteeteista silloin, kun toimii alisteisena jollekin. Eli on tukemassa jotain. Mä oon tehnyt aika paljon elokuvamusiikkia ja myös TV-sarjamusiikkia. Noi asiat, mistä Samuli puhuu, ne on mulle äärimmäisen tuttuja. Mm. Ja nyt mä unohdin sun kysymyksen. Niin, se taisi olla, että Samuli puhui siitä, että kun hän tekee tavallaan adaptaatiolle niin musaa, ja te olette niinku tekemisissä sen alkuperäisen tavallaan Tuven niin kuin alkuperäisen luonnoksen kanssa, että onko hänellä tavallaan niin kuin vähän enemmän vapauksia teihin verrattuna? Mun mielestä tavallaan kuulostaa päinvastoin. Nimenomaan, koska toihan siinä on, että kun lukee niitä kirjoja, ja ne on hirveän syvällisiä, ja sen takia muumihahmojen ja kirjojen se appeal on niin universaali, että se on aikuisille ja lapsille. Ja kaikkea. Et koska siellä on hirveän syviä tarinoita ja siellä on paljon tätä niin kuin skandinaavista melankoliaa ja niin kuin kauneutta yksinäisyydestä ja pelkoa ja muuta. Ja se on taas sitten, että kuulostaa siltä, että sä et saa käyttää sitä sen takia, että se on ehdollinen esimerkiksi joillekin niin kuin kanavasensoreille tai muille. Joo, niin, mä haluan siis tarkentaa. Niin, siinä mielessä tämä kuulostaa, että meillä on tosi helppoa. Joo, siis mä tuossa ehkä ihan pieni väärinymmärrys, mä tarkoitin sitä. Meillä on varmaan tosi paljon tarkemmat ne parametrit sen niin kuin formaatin ja ohjaajien puolesta, mutta mä tarkoitin ihan semmoista henkilökohtaista sitä, niin kuin, tavallaan sitä rimakauhua, jos voi nyt tämmöistä sanaa käyttää, mutta sitä, että aluksi ehkä ainakin mulle henkilökohtaisesti oli se, että yritin hirveästi miettiä sitä, että miten mä nyt vaan niin kuin kunnioitan Tovea niin kuin mahdollisimman hyvin. Ja sitten niin kuin tajusin myöhemmin, että se, miten mä sen tulkitsin, se on aina jokaisen henkilökohtainen tulkinta, niin ei ollut sitten se, mitä siihen sarjaan vaikka haettiin. Mä kuvittelin, että se olisi just paljon niin kuin, semmoista, joka jonkun korvaan kuulosti liian tummalta esimerkiksi. Niin, tämä oli vaan, että se liittyy tähän henkilökohtaiseen kokemukseen siitä, että miten paljon sitä miettii tai haluaa miettiä tai niin kuin alitajuisesti tahattomasti miettii. Pelkohan liittyy tosi paljon tällaisessa toi, mitä kuvasti, että kunnioittaako just vaikka Toven visiota tai että mitä jos. Sitähän mä mietin, että niin kuin yhtä lailla, että mitä jos kaikki, mitä mä oon ajatellut, se onkin ihan väärin. Mut sitten taas ehkä meillä silleen kokeneilla niin kuin kehäraakeilla voidaan todeta, että aina kun tekee musiikkia, aina pelottaa ja siitä pelosta ei ole mitään hyötyä, vaan aina tehdään parhaamme ja toivotaan, että jos se toimii, niin hyvä, jos se ei toimi, sitten tehdään jotain muuta. Tai sitten sanotaan, että ei kun tälleen mä sen halusin. Fair enough. Mutta pelko kuuluu tekemiseen. Jos sitä pelkoa ei ole, niin sitten ei yritä tarpeeksi. Hyvin sanottu. Me voitaisiin itse asiassa, koska sekä Emma on saanut esiintyä ja Lauri saa esiintyä, mutta me haluttaisiin nähdä vähän Samulin tekemisistä, niin me ollaan
kaivettu meidän arkistosta pätkä. Ja tässä yhdistyy myös Laurin ja Samulin tällainen intressi outoja instrumentteja kohtaan. The weirdest and funniest stuff would be on the percussion tracks. If I may show you something. Here we have a scuba diving cylinder, which is normally used for breathing underwater, and it has a great tone for scoring purposes. Okay, this is one of the funniest things that I played on the score. Maybe you can recognize that it used to be a plastic cup, and my daughter has made a few of these to me. One other thing that I played a lot at some point was these Finnish design chairs by Artek. It's obviously not tuned. It's more interesting to me than playing some like xylophone that would be like perfectly tuned. Here's a very magical small percussion thingy. They're absolutely fantastic for the all sorts of magical moments, and soon you will hear why. I use them a lot, almost too much, in the 12th episode for the invisible child, Ninny. At least we know she wants to be seen now. Upeaa. Haluatko kommentoida tätä pätkää jollain tavalla? No joo, ihan sama meininki jatkuu kolmannellakin. Ollaan kaivettu kaikkea mitä hassumpia juttuja esiin. Ja siis jo, toi on ollut niinku usein sellainen lähtökohta, että mikä tulee myös sieltä niinku tavallaan lähdemateriaaliin tutustumisesta, että kun sävellys on valmis ja mietitään, että miten sitä toteutetaan, niin välillä lähdetään jopa ensin vähän niin kuin vasemman kautta, että ikään kuin pikkasen oudommilla, kun se lopullinen versio täytyy sitten kuitenkin soittaa, mutta jotain kautta täytyy kokeilla ensin niin kuin se äärilaita. Ja sitä on yritetty hakea semmoista kotikutoisuutta. Yksi, mikä meillä oli semmoinen johtava ajatus, että mietittiin, että se musa kuulostaisi paljon siltä, että se olisi soitettu niin kuin Muumipapan keräämillä soittimilla, mitä se on tuonut ympäri maailmaa. Ja siihen sisältyy sitten mitä vaan roinaa sieltä kellarista tai vintiltä. Ja sitten olen ymmärtänyt, että sekä sinä että Lauri käytätte niin kuin lampaan osia mielellään musiikin teossa. No, näyttäkää nyt meille. Sain islantilaiselta kollegalta, joka rakastaa muumea, niin lampaan leukaluut. Hmm. Näitä on soiteltu. Näissä ei nyt ehkä ole tälleen vahvistamatta ja niin kuin kaiuttamatta mikään maailman kovin soundi, mutta voi käyttää. Hammas lähti. Sieltä hammas. Lähtikö se? Joo. Yksi hammas lähti. Sen oli aika. Käytetty paljon siis. Kyllä. No. Pitää hankkia uudet varmaan. Tai viedä soitin huoltaa. Hammaslääkärille. Jep. Laurillakin on lampaan osia mukana. Joo, mun go-to lampaan osa on lampaan kynnet. No joo, siis niin ällöttävät, anteeksi vaan, mutta kynnet. Tää on ihana, tätähän voit kuunnella silleen koko päivän. Näissä on vielä tällaiset, että nää voi laittaa niinku tällaiset, jos soittaa jotain. Niin. Samalla. Tai nilkkaa. Kävelee. Joo, nilkkaa nämä on varmaan tarkoitettu, mutta joo. Sitten kun sitä lampaanmaitoa täytyy jalostaa eteenpäin, niin tätä on tullut soitettua kanssa.
Tää on siis, mulla ei ole niinku... mitäs soittimia täällä on? Saanko mä lainata yhtä? Joo, lainaa vaan. Tää on vanha-aikainen vatkain, niin kaikki, mikään kielisoittimia ei koske, että mä tuhoan virrettä, mutta... Kaikki drumasoittimet, symbaalit ja varsinkin kitara tai kantele, niin kuulostaa ihanalta tällä näin. Mun täytyy sanoa, Lauri, että ne kynnet kuulostaa paremmalta kuin miltä ne näyttää. Mutta kauneus on katsojan silmässä. Sekin on totta. Meillä pikkuhiljaa rupeaa aika loppumaan. Se on sääli, koska musta tuntuu, että me voitaisiin jatkaa ikuisesti. Mä ajattelin vielä, että mä haluaisin tietää vähän enemmän siitä, että millainen suhde Tuuvella oli ylipäänsä musiikkiin? Joo, se on hyvä kysymys ja mullekin heräs kysymyksiä just siitä, että miltä hänen jotenkin musiikkimaailmansa kuulosti. Ja oliko niin, että ja miten se oli mahdollista, että hän pystyi jotenkin kirjoittamaan näin hyvin ja helposti. Ja oliko niin, että hän kuunteli musiikkia maalatessa ja näin. Ja sitten mä päätin, että mä kerään niinku kaiken, ja siis joka jollain tavalla liittyy tähän musiikkiaiheeseen. Ja olikin kyllä niin, että musiikki oli hyvin olennainen ja luonnollinen osa hänelle elämäänsä. Niin että, ja ihan niinku pienestä pitäen, että siinä oli Janssonin perheessä musiikki jotenkin aina läsnä. Ne kuuntelivat paljon musiikkia ja tietysti ne kuluisat Faffanin bileet siellä, niin, ja Tuve makasi siellä parvekkeella ja kuunteli musiikkia ja yritti oppia ulkoa näitä melodioita ja tekstejä ja näin. Ja ne kuuntelivat musiikkia ja usein klassista musiikkia, oli siellä Tchaikovskia ja Bachia ja näin. Ne keskustelivat sitten myöskin näistä säveltäjistä ja näin. Ja sitten aikuisena hän matkusti paljon ympäri maata ja näin, ja sitten hän osti paljon musiikkikasetteja silloin ja jotenkin myöskin kirjoitti niin kuin näitä pitkiä musiikkiviittausten luetteloita niin, että hän muisti, että mitä kaikki nämä ideat kanssa sain sitten siellä reissussa, niin kuin Edith Piaf, Mirelle Mathieu ja niin näin, niin kuin, voiko olla ihan mitään vaan. Että kyllä se oli tärkeä ja jotenkin hyvin luonnollinen ja oleellinen osa. Niin jotenkin just ainakin Tuven tanssiminen on niin sellainen, sekin, mitä jotenkin tulee mieleen, kyllä. Jos on nähnyt tällaista dokumentaarista matskua hänestä. Joo, vahva rytmitaju kyllä siinä oli. Ja soitti ainakin näköjään haitaria. Joo, ainakin jonkun verran. Mä en tiedä miltä kuulosti, mutta... Eikä Sofia tietää paremmin just. Joo, niin mäkin luulen, että kyllä se musiikki jotenkin sujui hyvin myös siinä. Onko sulla Tuve playlista Spotifyssa? No ei. Siis ei valitettavasti. Okei. Pitäisi ehkä. Joo. Ehkä pitäisi. Joo, teen. Hyvä idea. Joo. Mä haluaisin lopettaa sellaiseen kysymykseen, mitä melkein aina kysyn mun haastateltavilta, koska siinä jotenkin päästään asian ytimeen todella hyvin. Eli teidän näkökulmasta, mikä on se salaisuus siinä Tuven niin kuin, taiteessa, joka tekee sen, että me vielä tänä päivänä puhutaan hänestä ja luodaan uutta ja inspiroidutaan uudestaan ja uudestaan ja jokainen löytää siitä jotain, mikä puhuttelee juuri sinulle. No, tietenkin se on se työn kvaliteetti, mikä on merkittävä asia, mutta mä näen, että se on myös niin kuin määrätietoisuus tekemisessä ja siinä, että on osattu viedä asiaa eteenpäin ja myös niin kuin perillisten tai oikeudenomistajien työssä ja siinä, että taiteilija luo taidetta, mutta jotta se taide voi kasvaa ja elää,
siitä pitää myös pitää huolta. Mm. Ja tässä on mun mielestä yhdistynyt loistavalla tavalla nimenomaan tämä, että on ollut uskomattoman syvä ja voimakas sisältö, ja sitten sillä on tehty oikeita ja viisaita asioita. Mitä Samuli ajattelee? No, mä voin nyt tietysti ihan ensisijaisesti niin kuin muumien osalta, että mikä mulle on ollut semmoinen, tai mitä mä ajattelisin, niin mikä niistä on tehnyt niin kuin vaikuttavan ja suositun, niin on jollain tapaa se, ensinnäkin, että ne on tosi, se on niin kuin, niissä on tosi vahvasti semmoinen niin kuin persoonallinen karakteri, mutta sitten käsitellään niin universaaleja, niin semmoisia niin kuin syviä ihmisyyden piirteitä ja niin paljon semmoista symboliikkaa ja se monimuotoisuus ja semmoinen ristiriitaisuus ja haavoittuvuus ja epätäydellisyys, se on ollut mulle siellä niin kuin semmoinen suuri löytö nyt tässä nykyisessäkin työssä, se niin kuin epätäydellisyys ja toisten hyväksyminen ja ne niin kuin näiden tämmöisten tosi perustavanlaatuisten inhimillisten asioiden käsittely sit todella omaperäisellä niin kuin tavalla ja omaperäisen taiteen, omaperäisen tarinan ja rohkeiden niin kuin, niin se yhdistelmä, että sitä varmaan tosi moni tarinankertoja, elokuvan tekijä, sarjakuvan tekijä ja kirjankirjoittaja niin kuin hakee, että jonkun universaalin aiheen pystyy tuomaan niin semmoisella koskettavalla ja omaperäisellä tavalla. Ja mun mielestä Tove onnistui siinä niin kuin erinomaisesti. Ja sitten tietysti se resonoi varmaan jollain, joku siinä just semmoinen niin kuin meille tietty päivänselvä pohjoismainen sellainen pohjavire, niin se voi näyttäytyä sitten myös muualla päin maailmaa vielä niin kuin erikoisempana ja hyvällä tapaa outona, mutta näiden niin kuin ydinasioiden äärellä ollaan niin kuin olennaisesti. Mitäs Emma sanoo? Joo, no mulla on yksi sitaatti tässä, ja se oli just se, että rakasti tehdä töitä, oli uskottoman niin kuin hyvä siinä, mitä tekijä eikä pelännyt niin käyttää omaa kokemuksiaan taiteessa. Ja mulla on tässä yksi sitaatti, joka ehkä kuvailee tätä. Mä ajattelin, mä luen sen på svenska. Ja. Se on kirjasta, yhdestä kirjasta. Du får inte söka din kraft bland människor. Den kan inte finnas där. Den är i dig och det du formar. Jag vet att du är våldsamt stark och du måste få den styrkan levande utan att den laddas av någon annan. Du kommer att få den. Sen blir du aldrig ensam. Mä en rupea nyt mun huonolla suomella suomentamaan, vaan se saa jäädä tämän keskustelun loppuhuipentumaksi. Mutta ihan ennen kuin lopetetaan täysin, niin mä antaisin Laurille vielä sanan, ja sä saisit kertoa vielä, jos on jotain, mitä ei ole vielä sanottu tästä sun teoksesta, mikä tulee nytten sitten maailman ensi-iltaan ihan kohta. Joo. Mun on pakko tuohon äskeiseen mielettömään tekstiin. Joo. Siitä tuli mieleen Jean Sibeliuksen tällainen lause, että en ole koskaan yksin, minulla on musiikkini. Näin on. Siinähän se vastaus hyvin, on. Hyvin paljon samaa sisältöä. Joo. Ja tietääkö nyt kaikki, että Lauri on Jean Sibeliuksen tyttären poika. Eli lapsen. No, itsepähän tämän toin esiin. Niinpä, mä en sanonut mitään. Joo. Mä ihan nopeasti vaan kerron vähän tästä esitettävästä teoksesta, joka nyt sai nimensä Seasons in Moominvalley, mikä lähti tästä, että meitä kiinnosti tutkia vuoden aikoja, eli kevättä, kesää, syksyä ja talvea. Ja kiitos. Tässä Karloksen kanssa Carlos teki, me valittiin 7 kirjaa, joista me otettiin näistä vuodenajoista niin sopivat. Lisättiin vielä alkuun tästä tuhotulvasta kuvia, koska se on mielenkiintoinen, kun se on tavallaan vähän sehän proto-muumikirja, että siinä ne hahmot vielä tavallaan hakee itseään. Ja sitten loppuun
syventävänä tavallaan lisättiin vielä meri, koska meren merkitys oli Tove Janssonille hyvin suuri. Ja sitten ihan lopuksi on vielä tällainen ikään kuin tarinan lopuksi muumi pääsee takaisin sinne Tuven syliin kotiin. Ja tosiaan tämä musiikki, tässä käytetään näitä kuvia, mutta se musiikki, sen ei ole tarkoitus kuvata niitä tarinoita, vaan enemmänkin sitä mielen maailmaa ja, tai sellaista niin kuin maisemaa ja niitä vuodenaikoja ja niitä tunteita silleen laajemmin kuin mitä siinä tarinassa. Että tavallaan tuo musiikki ehkä tapahtuu niiden tarinoiden ulkopuolella. Näin on ajatellut. Meillä on mitä mainiompia soittajia. Itse soitan bassoa ja kitaraa ja lampaan kynsiä. Mä en itse asiassa soita lampaan kynsiä. Meillä on pianossa Antti Kujanpää, viulussa Kasmir Uusitupa, alttoviulussa Hanna Hohti ja sellossa Markus Hohti. Ja kaikilla soittajilla on myös esimerkiksi lampaan kynsiä tai jotain muuta lampaisiin lähinnä liittyviä asioita. Mutta tällainen konsertti on tuossa, sen kesto on noin 21 minuuttia. Ihanaa, kiitos. Me lopetellaan tähän ja te muusikoina, tehän olette niin kuin tottuneita siihen, että roudataan, niin otetaan tuolimme mukaan ja siirrytään syrjään. Kiitos. Kiitos.